Ihan tahallaankin se monia asioita ihan kusetetaan ihan niin kuin täysin pokalla. Siis isoin kusetus varmaan se joulupukki. Se on se pääsalaliitto lapsia kohtaan. Ja se jotenkin se ajatellaan, että se on tärkeä. Lapsena pitää olla joulupukki, koska muuten lapsuus menisi ihan pieleen. Ja se on jotenkin hirveä trauma lapselle, jos se ajattelisi, että sen vanhemmat antaa sille lahjoja. Ei se kestä. Se pieni mieli ei pysty käsittämään, että vanhemmat ihan menee kauppaan ja ostaa sille lahjoja. Ei se pysty käsittelemään semmoista. Parempi, että kerrotaan sille, että on olemassa tämmöinen punainen punkero, joka asuu Lapissa ja lähettää tonttuja ikkunan takaa vakoilemaan, joka ei ahista yhtään. Ja sitten tontut raportoi, että jos on kiltti, niin saa lahjoja, ja jos on vielä kiltimpi, niin saa parempia lahjoja. Ja sitten joka joulu naapurin Tero, joka on ihan selkeästi mulkku, saa paljon parempia lahjoja joulupukilta. Et Teron perhe on rikkaampi kuin meidän perhe, mutta eihän pukki ja tontut sitä katso. Ne katsoo kiltteyttä. Se on ihan epäloogista. Itse on imuroinut ja Tero rikko ärkioskin ikkuna. Että kun avaa pakettia siellä, niin ensimmäinen ajatus, että keskity läski. Tero on perseestä, minä olin kiltti. Se on. Mitä sitä ajattelee, että ensi jouluna minäkin rikon ärkioskin ikkuna, niin se on. Pukki näköjään tykkää siitä. Se on. Siinä vähän riski. Mä olin ainakin tosi laskelmoiva pienenä. Mä muistan, mä sanoin meidän isälle, että joulupukiltahan kannattaa pyytää kaikkea mahdollisimman kallista, koska sehän tuo ne ilmaiseksi. Ja isä oli, että näinhän se on, että ihan hyvin päätelty, mutta kai sillä pukillakin joku budjetti siellä on, että onneksi meillä ei ollut sitä hammaskeiju. Sehän on kun laittaa hampaan tyynyn alle, niin se yön aikana keiju tuo sinne euron. Tai siis siihen aikaan markan. Siis nyttemminhän myös keijujen valtakunta on liittynyt EU-hun. Siellä on Kreikka ja keijut on siellä EU:ssa. Ei ole niittenkään taloudenpito ihan hirveän hyvällä mallilla, että ostimme tänä vuonna vitusti hampaita. No, vienti ei oikein vedä, mutta tuontia on. Se on seuraava tuettava valtio varmaan sekin. Se on, joo. Se on ryhmä. Kyllä.